Kiitos taivaallinen Isä siitä, että me saadaan olla tässä pyhässä hetkessä. Ja Jere on sullaan tunnustanut uskonsa sinuun, Herra, sinun Jeesus, ja alunsa seurata sinua. Ja oikein saamme siunata Jereä tässä koko seurakuntana, Herra. Ja siunata oikein hänen elämäänsä, Jeesus rakas, ja sitä, että hän saa kokea, Herra, että hän saa löytää paikkansa niin seurakunnan keskellä kuin sen ulkopuolellakin tuolla arjessa, Herra. Palvelutehtävät, kaikki, Herra, armoitukset ja muut, mitä sä oot uskonut ja varannut Jeren elämään, siunaukset, Herra. Niin me rukoillaan oikein, että Jere saa näissä kaikissa kokea sun hyvän käden oikein johdatusta ja ohjausta, Herra. Ja oikein kokee, että Pyhä Henki häntä täyttää ja käyttää oikein arjen keskellä ja seurakunnan keskellä, Herra. Ja siunaa hänen perhettään, hänen vaimoaan, Herra. Ja oikein Jeesus rakas Jontte poika ja koko perhettä, että Jere saa kokea perheen päänä myös siinä, Herra. Sinun apusi ja viisautesi ja johdatuksesi kaikella tavalla, Herra. Kiitos siitä, että Herra, Jere saa ottaa tämän tärkeän kuuliaisuuden askeleen, Herra. Ja hän saa kokea, Herra, että siinä on siunaus, Herra. Hän saa ottaa näitä askeleita ja kokea, että sä, Herra, viet hänen elämänsä eteenpäin sitä, niissä edeltä valmistetuissa hyvissä teoissa. Kiitos Jeesus tästä. Kiitos siitä, mitä sä oot varannut Jeren elämään. Jere, oman suusi tunnustuksen perusteella uskostasi Jeesukseen Kristukseen, kastan sinut Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.